Eli konsultti kun on, niin kolme muistoa lyhyesti. Ensimmäisenä mä nostaisin meidän yhteisen matkan Riikaan vuosituhannen alussa. Oli sellainen, jossa yhdistää hyvin porukkaa, kun on pari päivää yhdessä, niin siitä tulee paljon tiiviimmäksi. Toinen, muistan sieltä muun muassa käytiin Pernun venekerholla lounaalla ja sitten Jurmalan rannoilla kävelyllä ja vanhassa kaupungissa Riiassa. Ja sitten toinen, joka muistuu näistä meidän puheista, viikoittaisista aiheista, niin veli Hannun esitelmä poliisista ja miten terrorivastaiset yksiköt oli lisääntynyt Tanskassa sen pilapiirroksen yhteydessä noin 15-700 ihan parissa vuodessa. Niin se havahdutti siihen ja saa niin kuin kaikenlaista tietoa löytyy ja näkee, että miten maailma muuttuu. Ja sitten näissä meidän yhteisissä, niin veli Jyrkin tällaiset turvapoliittiset lyhyet tietoiskut on ollut tosi hyviä. Ja muistan muun muassa sen Ukrainan tilanteessa, miten Jyrki piti meidän ajan tasalla, että mitä siellä kulissien takana todennäköisesti tapahtuu. Että sellaisia muistoja.